Olet varmaan kuullut hepatiittia, eli maksatulehdusta aiheuttavista viruksista. Tiesitkö, että huonolla tuurilla voit törmätä niihin myös Suomessa? Zoonoottista hepatiitti E-viruskantaa voi olla meillä sianlihassa ja siassa. Euroopassa ihmisten hepatiitti E-tartunnat ovat kymmenkertaistuneet 2000-luvulla. A- ja B-hepatiitteja vastaan otetut rokotteet eivät estä hepatiitti E-tartuntaa. Suomessa hepatiitti E on onneksi harvinaisempi kuin muualla Euroopassa, mutta se kannattaa silti pitää täälläkin mielessä. Hepatiitti E-virus eroaa muista hepatiittiviruksista siten, että siitä on zoonoottinen kanta, joka voi tarttua eläimestä ihmiseen. Tämä viruskanta viihtyy eläimistä pääasiassa siassa. Vaikka Suomessa ihmisten zoonoottisia hepatiitti E-tartuntoja on vähemmän kuin muualla maailmassa, meilläkin sioista jopa 4/5 on saanut tartunnan jossain vaiheessa elämäänsä. Onneksemme kuitenkin suurin osa sioista paranee ja vain murto-osa levittää tartuntaa enää teurastuksen aikaan. Koska hepatiitti E-virusta löytyy silloin tällöin myös riistaeläimistä, tämän videon ohjeet koskevat myös riistan käsittelyä. Hepatiitti E aiheuttaa ihmiselle nimensä mukaisesti maksatulehduksen, jonka oireet vaihtelevat. Onneksi zoonoottinen hepatiitti E-tartunta on usein oireeton tai lieväoireinen. Lievänä oireilu voi muistuttaa esimerkiksi flunssaa. Maksatulehdus puolestaan voi näkyä muun muassa silmien keltaisuutena. Sairastunut paranee yleensä itsestään ajan myötä, mutta oireita voidaan tarvittaessa lievittää tukihoidolla. Vastustuskyvyltään heikentyneet ihmiset, kuten iäkkäämmät ja elinsiirtopotilaat, voivat kuitenkin sairastua vakavasti. Suomessa tartunta saadaan usein syömällä sianlihaa tai elimiä sisältäviä elintarvikkeita raakana tai riittämättömästi kypsennettynä. Virukselle voi myös altistua, mikäli työskentelee sikojen kanssa tai käsittelee raakaa sianlihaa tai elimiä ja virusta päätyy suuhun. Mikäli sioissa on hepatiitti E-virusta, on sitä myös muualla sikalaympäristössä, kuten eläinten ulosteissa, pinnoilla ja suojavaatteissa. Hepatiitti E ei normaaliolosuhteissa tartu hengitysteitse. Ruoan valmistuksessa on tärkeää kypsentää kaikki sianlihaa ja elimiä sisältävät tuotteet täysin kypsiksi ennen syömistä. Ruokaa valmistaessa tulee huolehtia hyvästä hygieniasta. Pese kädet usein ja varmista, ettei raaka liha ja elimet ole kosketuksissa muihin elintarvikkeisiin, kuten vihanneksiin. Sikatiloilla ja sianlihaa käsittelevissä laitoksissa hepatiitti E-virukselta suojautumisessa on tärkeintä hyvän hygienian ylläpito. Näin estät viruksen päätymisen suuhun esimerkiksi käsien välityksellä. Pese kädet, käytä suojaavia työkäsineitä ja suojavaatteita sekä syö ja juo ainoastaan taukotiloissa. Muista siis nämä. Parhaiten voit suojella itseäsi hepatiitti E-tartunnalta huolehtimalla, ettei hepatiitti E-virus pääse suuhusi. Syö siis lihakypsänä, pidä raakaliha erillään muista ruuista ja pese kädet sen jälkeen, kun olet koskenut sikoihin tai sianlihaan.